Lyöntejä järveä aina. Hyvä. Väliike ja katseltoita. Hyvä. Tarkasti. Tästä se jääpi, me ollaan takakäyntä lyödä. Ota takakäyntä, kato sen pois! Hyvä Suvi! Voiko saa sillä yrittää heijareita tehdä sen jälkeen? Lyönti alle. Lyönti alle. Jät, jät! Liike, ihan huolta. Jalkaa. Enemmän sivuntaisliikettä supi. Joo, tyrkkylä siellä se koisti. Suorat. Lyönit alle. Hyvä. Muista kierrä, kierrä. Katsotaan vastaa. Hyvä. Läjä paikalleen, etiä paikalleen. Liiku, liiku. Mitä? Hyvä, näin. Siihen on ollut. Enemmän sivuntaisi, että se taittaa täältä sen ropan, niin anna siihen jalkaan rehtiin. Vaan nyt. No siinä se sanotaan noissa paikoissa. No. Ei nyt aloittaa mitään. Hyvä. Hyvä. Aloittaa. Liike, et jää paikalleen. Liiku, liiku, haistulmia. Haistulmaa. Alapotku, alapotku, alapotku! Ja paikalleen. Käy siellä vaan. Siellä on! Käy siellä vaan.
Yeah.
Oh.